Heipä hei! Tällä kertaa katsauksessa SCS Softwaren Euro Truck Simulator 2-peli. Pelissä siis ajetaan rekkaa oman yhtiösi kanssa. Tässä näin on kuljettajani, jonka kanssa olen ajanut hieman vajaa 20 000 kilometriä. Peli on julkaistu useammalle kielelle, mukaan lukien suomi, jota käytämme tässä mulkaisussa. Yksi asia, joka pelistä pisti heti silmiin, ei ollut sen MP3-tuki, vaan autenttisuutta lisäävä nettiradiotuki, johon voit lisätä myös omia kanavia, ja pelissä on myös modituki. Voit ajaa muille keikkaa heidän kalustollaan, jolloin pääset ajettavan rekan kyytiin samanteen, mutta oman firman lukun ajaessa sinun tarvitsee ensin ajaa työnantajalle ja vasta sieltä lastata rekka ja jatkaa sieltä kohteeseen. Voit rahoillasi ostaa itselle oman tallin, tai useamman, palkata itsellesi omia kuljettajia ja hankkimalla heille omat rekat, jolla nämä pelin edetessä keräävät kokemusta, joiden pisteitä voi ohjata erilaisiin kuljetusaloihin, ja tietenkin nämä tienaavat yrityksellesi myös rahaa. Pelissä on kattavat mahdollisuudet rekkasi kustomointiin. Löytyy erilaisia hyttejä, alustoja, moottoria, vaihteistoa, maalia, sekä monenlaista muuta koristetta. Pelissä on mukana pientä roolipelielementtiä taitojen osalta. Ja nämä ovat ADR, eli vaarallisten aineiden kuljetus, pitkä matka, arvokuljetus, helposti särkyvä lasti, juuriajoissa ja taloudellinen ajo. Itse pelaaminen oli aika opettavainen kokemus. Kun painavien kuormien kanssa olisi halunnut päästä notkeammin liikkeelle, eikä olisi halunnut kerätä autoletkaa taaksensa, vaan siksi, että kyydissä oli paljon painoa, ja että rekka ei vain kerta kaikkiaan pysty liikkumaan niin nopeasti kuin olisi halunnut. Lopuksi vielä Metacriticsin arvio pelistä. Itse tykkään pelistä kuitenkin todella paljon. Ja se oli tämä video tässä näin. Keep on trucking!